Nyt kun mulla ei mitään tekemistä. Niin otan aika valo päälle. Tossa kohtaa niin mä oon pitämään tossa mun potkulautaa. Mutta mä tunnen, että se on liian hankala siihen. Onneksi mä oon ostanut mun pöydän, niin mä voin tehdä reikiä tähän. Tossa on nyt 3 reikää. Otan tuosta nämä asiakirjat pois, niin ei näy teille. Tuossa on 3 reikää. 1, 2 ja vähän isompi. Niin se ei haittaa ollenkaan. Siinä on ennen ollut tämä. Toi on ollut ennen tossa. Mutta nyt mä oon siirretty kaikki nämä johdot. Ja ton sähköpotkulaudan paikka ei enää ole tulevaisuudessa siinä, oikeastaan pari tunnin päästä siinä, vaan se on täällä keittiössä. Tähän tulee potkulaudan paikka ja tähän tulee se piua sitten. Katsotaan, miten homma lähtee etenemään.